No niin, tällä kertaa on haastateltavana päivänä 26. elokuuta 1992 aviopari Irene ja Frey Jaakkola. Ja koska tällä avioparilla on eräs traditio, jota juuri muualla ei ole, niin aloitamme itse asiassa tästä päivästä, jolloin pitkä jamitraditio on nyt ainakin toistaiseksi poikki. Irene Jaakkola, kerrotko, miten teidän perheen tämä jami-kesäjuhla oikein alkoi ja kuinka se on siitä sitten edelleen kehittynyt? Jaa. Kyllä se alkoi ihan siitä, että haluttiin kaunista kesäistä tunnelmaa jakaa, eli pyytää pihakutsuihin, ja ehkä sitä käytettiin jopa semmoista hienoa kuin Garden Party -nimitystä ensi alkuun, ja meillähän oli siinä se allas, ja siinähän lapset olivat mukana kaikki, ja siinä uitiin, ja siinä soitettiin, ja siinä oli vähän kaikkea, että se oli aika semmoista monimuotoista ensi alkuun. Mutta sitten lapset kasvoivat ja kaikki muutkin tämmöiset pikkuset piirileikit jäivät vähemmälle ja soitto sai niin kuin enemmän sijaa. Ja se oli sitten kyllä oikeastaan aika oikein kivaa silloin, kun se parhainta oli. No, että koska minä vuonna se alkoi tähän jats-osasto? Jats-osasto alkoi ehkä 73. Ei ollut 70, kyllä se oli 75. Joo. Joka tapauksessa, että reilut 15 vuotta sitä. Kyllä, vuotta pidetty. Joo, kyllä. Niin tässä täytyy nyt sit selvittää, että Frey Jaakkola on rumpali, johon me palaamme ihan kohta, ja Irene hänen viherpeukalo, ihana viherpeukalo vaimonsa, joka on, ja emäntänä aivan verraton näissä jats-jutuissa, puhumattakaan sitten kaikista muista intiimimmeistä. Teillä on ollut aika paljon väkeä siellä. Parhaimmillaan on ollut. Joo, kyllä, parhaimmillaan on ollut noin 50 vierasta. Siinä on naapureita tietysti mukana, jolle on pakko syötetty hyvää jatsia, jotka ovat saaneet tanssahdella kunnon musiikin tahdissa, ja sitten hyviä ystäviä ja jatsin harrastajia ja innostajia, sellaisia, jotka ovat niin kuin kaivanneet vuosi vuoden perää, kesä kesän perää, että pääsisivät mukaan. Ja tämän idean tausta on sikäli mielenkiintoinen, että kun on itse saanut olla siellä mukana useita vuosia, niin on syntynyt semmoinen käsitys, että joko kaikki teidän siellä olevat ystävänne ovat kouliintuneet pitämään jatsista, tai sitten ne on niin hyvin kasvatettuja, että ne on nielleet sen, niin kuin sä sanoit äsken, jo pakkosyötä. Mutta kuitenkin mulla on jäänyt päällimmäiseksi se ajatus, että ne todella niin kuin pitää se tuosta perinteisestä swingin ja jatsin pohjalta. Kyllä, se on just se musiikki, mitä meidän pihalla on soitettu, niin se on ollut hirmuisen suosittua, ja onhan se nyt hirmuisen tunnelmaa kohottava, kun on elävää, hyvää musiikkia ja kaunis kesäpäivä. Mitä sitä ihminen voi muuta toivoa? Näin. Mikäs Irene, ei ole koskaan tullut puheeksi, mikä sinun niin kun jats-taustasi on? Tuliko se tämän Jaakkolan mukana? Kyllä se on ihan Frekan mukana tullut. No. Että mitä se oli sitä että ennen? Tietenkin, kyllä, kun mä oon kuitenkin 50-luvulla käynyt tansseissa, ja niin silloinhan tanssittiin hyvien orkesterien tahdissa, että kyllä mä niin kun on sujuvasti kuunnellut ennenkin, mutta enemmän päässyt sisäpiiriin sitten Frekan mukana tietysti. Onko tarkoitus, että tehän muutatte nyt sieltä omakotitalosta ilmeisesti jossain vaiheessa pois, niin onko tarkoitus katsella, että voiko tämmöistä traditiota jatkaa sitten kaupunkin kerrostalo-olosuhteissa vai? Kyllä se tietysti on mielessäkin käynyt, että jos löytyy sellainen pihamiljöö ja
Ja koska mä oon ainakin huomannut, että se on hirveän semmoinen ihmisiä lähentävä tekijä. Ja että jos esimerkiksi on vaikka kuinka kerrostaloihmiset, niin joku yhteinen hyvä musiikkitilaisuus kerran vuodessa, niin kyllä se lähentää ja luo hyvää tunnelmaa ja suhteita. Siinä voisi ollakin uusi idea. Kyllä. Pitää tänne talokohtaan ja kutsua nämä ystävät sitten kyllä sinne taloon vähän joukkoon. Tiedättekö, kenellä muulla olisi niin kuin näin mittavaa tämmöistä kotijamiperinnettä? No, ei ole ihan korviin kantautunut. Kyllä joillakin on varmasti, mutta ei ole tietoon tullut. Ja ehkä nyt ei ihan näin privaattikodeissa, niin. Että, ja ne on ehkä aina joku sponsori saattaa olla niin taustalla, niin. Että me ollaan nyt kuitenkin 200 sponsorit tämä juttu ja hoidettu ihan se omilla voimilla. Miten he Jason eli Jazz Society Big Bandin terämaakutsut, miten ne on organisoitu? No heillä on ilmeisesti, en ole kyllä varma, että onko heillä tämä, eikö heillä ole oma yhdistys tällä Jason? On joo. Niin siinä on yhdistyksen omat kassat ja omat systeemit sitten taas, että meillä on tämä perheyhdistys. Ihan tässä käytän keneltäkään saamattomia valtuuksia ja kiitän teitä tästä 17-vuotisesta traditiosta. Se on ollut hieno juttu suomalaiselle traditionaalisemmalle jatsille. Se on tosi, tosi upeeta. Rei Jaakkola, kerros nyt ennen kuin mennään sun tähän meidän normaalikaavaan, niin kerros näistä jameista niin kuin omalta osaltasi, että miten se on valikoitunut se soittajisto sinne. Ja siellä on ollut aika paljon vaihtoakin vuosien varrella. Mistä se lähti liikkeelle ja miten siellä sitten on niin kuin tämä vaihto tapahtunut? Mun on vaikea sanoa oikeastaan. Se on vain puoli itsestä. Joo. Muistatko, ketkä oli ensimmäiset jammaajat silloin 74-75, tai muistaako jompikumpi? Jaska. Jaakko Laaksonen, Raimo Virtanen, Frey Weberi. Elikkä vanhaa Raimo Virtasen. Vanhaa Raimo Virtasen joka voitti sen Suomen mestaruuden silloin aikanaan. Ja kävi vielä keikkaa siihen aikaan. Viikonloppukeikkaa. Onko muuten VR:n pääjohtaja käynyt näissä jaoissa? Se oli Jaakko Laaksonen sitten jo. Jaakko Laaksonen soitti bassoa ja Raimo Virtanen tietysti hanuria. Ja jos ei ole klarinetti ja tenoria. Viimeinen klarinetti ja tenoria, ja Nisse ei ollut vielä tässä vai? Ei. Olette sitten neljästään. Niin Reijo Talvi. Ei. Reijohan on sitten taas niin kaveri tälle, kollega tälle Jaakko Laaksoselle. Onko muuten tietoa, koska tässä kerätään nimenomaan informaatiota, niin onko tietoa, mitä Jaakko Laaksonen tekee nykyisin? Mä en ole kuullut hänestä. En todella tiedä. Joo. Se oli ihan kohtalainen basisti. Ja mukava kaveri. Niin kuin oli tämä Eino. Saarinen. Mm-hmm. Joo. No koska sitten tuli kuvaan mukaan Nisse Nordström, trumpetisti, ja Åke Forssell ja nämä? Mahdoton muistaa tarkkoja vuosilukuja, mutta eikö ollut kuitenkin niin, että ennen sitä oli semmoinenkin, oliko peräti pari kesää, että oli Arianne ja Talvio. Joo, kyllä. Silloin se oli sitten 70-luvun lopulla, silloin kun Happy Swing Band muodostettiin 78. Joo, silloin totta, joo, silloin oli Seppo ennen sitä omaa sairastumistaan, niin oli mukana, joo, totta. Seppo Palo kävi, joo. Kyllä. Ja Virtanen Junior on. Joo. Ja Nicky Hudoff Junior. Koko vartalo pianisti. No Tomi Nicky Hudoff on. Aivan. Ekku Forsman on ollut. Ekku Forsman on ollut. Koska se on aika... Neskosken vanha rumpali. Niin. Mun täytyy aina välillä heittää tänne näitä detaljeja, koska ne, jotka kuuntelee tätä joskus, niin eivät tiedä aina kenestä eksaktista. Muuten saanko Jukka sanoa tähän väliin sen, että meillähän oli silloin alkuun, tai jossakin vaiheessa oli niin, että oli sekä nuorisobändi että pappabändi.
Meillä oli Jukka-Pekka Virtanen, meillä oli Tom Nikyudov, meillä oli Nikyudovin nuorempi juniori Niklas. Ja nyt näitä, nämä oli ainakin enimmät, jotka olivat jossain vaiheessa. Ja saattoi siellä olla tietysti sekoitettuna sekä joo, että. Joo. Siitähän nyt oli sitten semmoista seurausta, että mäkin olen soittanut tämän Tomi Nikyudovin kanssa häitä ja tämmöisiä, ennen kuin hän lähti Amerikan reissulle ja heti kun hän sieltä tuli, niin sattumoisin. Joo, se on ollut kyllä ne on ollut hienoja tilaisuuksia. Onko niistä muuten koskaan jäänyt mitään taltiota? Onko siellä, ei ole taidettu koskaan? Ei taida olla. Tässä tullaan just siihen, että vieraskirjaan kyllä pannaan nimi, mutta ei muista laittaa mankkaa. Yksi video on, mutta jossa musiikki on niin pätkitty, että siitä ei oikein saa tulkoa. No joo, ne on ollut hienoja tilaisuuksia ja vielä kerran Irenelle, valtavan hienolle emännälle, kiitokset niistä. Sitten jos mennään tähän isännän jats-hommaan, niin kerros nyt tuosta tätä lyhyesti syntymäaikaa ja kotiolosuhteita. Runenbergin päivänä 32. Niin. 2 kuukautta ennen kuin kieltolaki kumottiin, minä synnyin. Hyvä. Tasan. Helposti muistaa sen. Tasan. No mitäs, miten kotiväki musiikkipuolelta? No mun äitihän kuoli vuonna 42, eli mä olin 10 vuonna. Niin. Meillä oli kotona levyjä ja veivottava grammari totta kai, niin. Mutta ei voida missään tapauksessa nyt puhua mistään jazz-harrastuksista. Sen sijaan myöhemmin 40-luvulla, kun tuli nämä BBC:n tanssihetket, niin. Joka alkoi muistaakseni 5:05. Mm. Jos mä tulin 10:05, niin isä oli hakenut aseman valmiiksi. Aha, sen verran on. Yhteinen sävel oli kello 5 tanssihetki. Mm. Sillä nimellähän se kulki. Ja taisi alkaa 5:05. Kyllä sitä hartaasti kuunneltiin. No. Joka puolella Suomea on nämä dikkarit oli sitä kuuntelemassa. Onko sulla sisaria ja veljiä? Ei kumpaakaan. Että sä oot niin kuin ainoa. Joo. No siis toisin sanoen, että kotoa lähtökohdat oli sikäli hyvät, että vanhemmilla oli positiivinen suhde musiikkiin. Ja se, että isä on veivannut aseman valmiiksi, niin siinä on jotain hyvää symboliikkaa. Joo. No minkä ikäisenä sä aloitit ja millä soittimella? No ensimmäinen kipinä yleensä koko ajatukseen tuli sota-aikana. Oli Kauniaisissa oli isot pojat harjoittelemassa naapuritalossa ja isot pojat lähti pois, niin me mentiin sinne jatkaa. Oli Bianca Reni rummut ensimmäiset, mihin mä oon koskaan koskenut ja siitä jonkunlainen kipinä syntyi siitä. Taas mä tähän väliin sanoa, että Bianca Reen oli Veholla, niin kuin Jaakkolakin Veholla palvelu ja soitti varsinaisen muusikkouraansa Olli Hämeen bändissä. 40-luvun lopulla ja 50-luvulla. Mitä 16 saattaa? Joo. Niin. Biancan rummuilla ensimmäiset kolaukset. Ja sen jälkeen koulussa tietysti. Mitä koulua? Mä olin ruotsinkielistä norssi. Ketä siellä oli? No siellä oli periaatteessa Wenströmistika bändi. Bändi, joo. Ja mä pyysin musiikkiopettajalta bassoa myöskin. Niin. Mutta mä olin 154 pitkä silloin, niin sanoin, että mä olin liian pieni ja annettiin selloita aloita tolla. Aha. Ja minä kotiin viilaa C-duuriskaaloja sellolla, kunnes kerran sitten meillä oli jalkapallomatsi, kun mä tultiin hakemaan ja yksi jalkapallokollega löi sen sellon tuoliin, niin se loppui siihen. mutta sitten myöhemmin oli edelleen valtaosa koulusta oli Poppe Fager ja Pentti Tiensuu ja näin edelleen 40-luvulla, niin harjoiteltiin vakavasti sitten. Se nyt oli tietysti mitä se oli. Poppe soitti silloin jo pasunaa ja... Ei soittanut pasunaa, ei. Vaan. Soitti muun muassa komppikitaraa. Aha. Poppe oli semmoinen monitaituri. Joo. Entäs Tiensuu? Soitti trumpetti. Ei bassa, joo. Joo, ja tässä nyt samalla taas livautetaan, että Pentti Tiensuu oli musiikkikaupassa
Westerlundilla ja Hatserilla duunissa ja meni naimisiin Annikki Tähden kanssa. Piti omaa bändiä monta vuotta. Joo, monta vuotta. Joo, hyvä bändi olikin. Hmm. Ja oli tunnettu siitä, että hän oli ensimmäinen, joka käytti sysimustia vaatteita, paidat ja puvut ja en tiedä kalsareista. Hmm. No, siis sä kokeilit silloin, jäikö se sun niin kuin ainoaksi tämmöiseksi ulkopuolella rumpujen kokeiluksi tää sellon? Kyllä. Että sä oot ollut siitä lähtenyt sitten? Joo. Ja soitit sä näiden Wenströmin kavereiden kanssa? Ei, ne isot pojat, en mäkin lomannut sinne. Niin, että ne oli 3 vuotta. Vanhempi. 23 vuotta vanhempi. Joo, 3-4, joo. Joo, silloin ikäero on valtava. Mm. Joo, mä vaan ajattelin, että olitko mahdollisesti niin kuin mukana silloin, kun ne treenasivat näitä orkesterikilpailuja. Vai? Ei, se oli tietysti haave, mutta ei onnistunut. Ei onnistunut vielä siinä. No mistä syystä sä muuten aloitit yleensä musiikin? Miten se siihen joudut? Sähän olet kauhean urheilufäni. No joo, sekin on totta. Mutta se nyt on vaikea sanoa tietysti, mistä se on, mut joo, mähän pelasin jääkiekkoa, jääpalloa, jalkapalloa ja käsipalloa. Niin. Mutta jäätä oli tai ei ollut, ja jalkapallomatsit oli hiekkakentällä, sai korkeintaan rupia polvia. Ja kouluhipossa, kun menit soittaa rumpuja, sait 5 000 rahaa siihen aikaan. Niin. Se niinku... Joo. No. Mitäs se sanoisi tänä päivänä? 15 markkaa tai 20 markkaa? Ei, täytyisi olla enemmän. No, täytyy olla. Mulla on jossakin tuolla, täytyy katsoa, mulla on sellainen tulkki tuolla, mitä ne oli ne rahat. Joo. Sen mä muistan vaan, että oma ensimmäinen keikka, joka tehtiin 45, niin siitä sai 500. Just, jaha. Muistankohan mä nollan vääristä. Mutta mistä mä puhun, niin se oli 48, 49. Joo, niin no, ehkä se on sitten... Inflaatio oli varmasti kova. Se oli hirveä. Joo. No miten sä sitten näitä rumpuja opiskelit? Menikö se ihan itse opiskelemaan? Susukin menetelmä ei ollut oikea paikka, minne olisi voinut. Joskus käytiin jonkun ison pojan luona, että olisi jotain, mutta ei ollut opetusta. Joo. Että se, mitä nykyään kutsutaan Suzuki-menetelmäksi, niin eiköhän se ollut. Eli matkimistahan se oli ihan selvästi. Joo. Ja se oli alun alkaen, kun sitten jatsia vai oliko tanssimusiikkia? Vai? Niin, jatsi päällimmäisenä tietysti. Joo. No ketkä oli tämmöisiä alkuajan vaikuttajia koti- ja ulkomaissa? Siis suuren maailman. Mm. Ei vaan koti- ja ulkomaan, molempia. No joo. Toi olikin hyvä kysymys kotimaista, mutta Kryupa ja Buddy Rich niin, tietysti joo. Ilman muuta jo tämän BBC:n tanssihetken takia. Ja myös Day Tough oli yksi semmoinen, joka... Se aika harvoin esiintyvä nimi. Mm, mutta minusta meni Goodmanin 30-luvun bändeissä, niin mä pidin enemmän niistä levyistä, missä oli Dave Tough kuin Kryupa. Joo, se komppas vähän enemmän ja ei kolistellut ihan. Siistimpää puhua. Joo, se ei kiihdyttänyt ihan niin paljon kuin Kryupa. Joo, mutta sitä vaan ei niinku kovin paljon Kryupa meni niinku jotenkin polki sen niinku jalkoon. Joo. No entä sitten, kun sä sanoit, että on hyvä kysymys näistä kotimaisista, niin no, oli Furmanin Jaakko tietysti ja niin. Ossi Aalto ja tämmöisiä. Ossi oli silloin jo aika iäkäs, että niin kun, hänhän oli 10-12 vuotta vanhempi kuin Jaakko. Hmm. Niin miltä se tuntui kuunnella niin vanhaa setää? No ei, Ossin bandihan oli se, mitä käytiin kuuntelemaan. Niin. Ei nyt ehkä niinkään Ossia. Ossia ei ole. Hyvä, hirveän hyvä drumsterihan se oli loppujen lopuksi. Joo. No mitkäs muut asiat sitten vaikutti tähän alkuaikojen touhuun? Tuliko rahakuvaan? Kieltämättä 50-luvulla. Niin sitten 50-luvulla. Silloinhan oltiin jo puolia ammattilaisia. Niin. No mites kotona suhtauduttiin sitten, kun sä tähän... Siellä todettiin, että sä oot nyt sitten hyljännyt sellon ja siirtynyt
rummunpaukutukseen ei, jatsiin. Ei sitä kovin vakavasti tietysti otettu, mutta oli se tietysti joskus oli ongelmia, kun kaksi, jossa pitää rumpusetti makualkoomissa. Niin, niin. Joo. Jos olisi pitänyt maata. Niin, niin. Joo. Sä et ollut kuitenkaan niin pieni, vaikka sanoit 154 senttiä, että se olisi mahtunut Tomtomin niin. Kerälle. Niin kuin Vihtorissa ja Klaarassa, niin Klaaran velihän meni soppamaan ihan nukkumaan. Hätä tuli. Mikäs ensimmäinen oma instrumentti, mistä sä sen hankit ja koska? U-arpiaani. Joo. Joo. Koska? Vain jaa. Olisiko se ollut 47? Joo. Arpiainenhan oli hirveän jännä tyyppi. Muisteltakoon häntä vähän, jos ei se tule jossain muussa yhteydessä. Että se oli ensinnäkin hirveän tuhti. Se hädintuskin mahtui sinne pieneen kauppaansa. Ja kauhean epäystävällisen tuntuneen. Se tuhisi vaan ja mörisi. Kuitenkin niin siellä se kauppa kävi. Kyllä. Kaikki jatsmiehet kävi. Joo. Ja Uuno hommas. Ja, kyllä. Joo. Se oli aika hyvä pianisti muuten, jota ei meidän ikäpolvi oikein päässyt kuulemaankaan, koska hän ei enää... Ei soittanut enää. Vatsansa hän ei yllättynyt koskettimille. Joo. Mutta oli aikanaan ollut se sen pianosta aikakirjoista, se on hyvä. No sitten mites 50-luvulla, kun sitten tuli tämä puoliammattilaisuus, piti olla vähän korskeitakin vehkeitä, niin joudut sä tähän Lefima-kierteeseen vai sä pääsit? En. Mä olin 52, voi sanoa koko vuoden armeijasta, sen 11 kuukautta. Ja mulla oli varuskunnan rummut, mä sain jopa yhden loman, että mä sain tulla arpiaiselta ostaa lisää vispilät ja jonkun symbaali ja peräti armeijan piikki. Ai jaha. Ja mä käytin niitä ja luulin, että se olisi jäänyt melkein siihen koko puuha, mutta samat kaverit, joiden kanssa oltiin sitten armeijan aikana soitettu, niin yllytti, että lähde keikalle ja me lainattiin lainausmerkeissä poliisisoittokunnan. Ehkä silloin, kun ne oli siellä. Joo. Me lainattiin vähän omin lumi. Kunnes sitten piti mennä arpiaiselle taas uudestaan. Se on vähän sama kuin tämä nyt jo vanhentumassa oleva autojen luvaton haltuun. Niin, joo, vähän sama. Joo. Joo. Ja 53 minulle kulkeutui muun muassa jostain, en muista edes mitä kautta, mutta semmoinen bassorumpu, joka oli Vaasassa, Pentti Vuosmaan eno, joka oli ilmeisesti puuseppa, oli tehnyt sen, jossa kiristäjät oli umpivalua. Et sitä ei jaksanut moni kantaa sitten bassorumpuun, mutta sillä, se oli ainakin pari vuotta. Joo. Tämä Pentti Vuosmaa tuli esille tässä parissakin haastattelussa, kun nämä espanjalaiset on käymässä. Mä haastattelin Erkki Karjalaista ja sitten myöskin Eskil muistelee näitä. Joo. Näitä Vaasan juttuja. Okei, no miten sitten, kun tämä soitto valtasi enemmän alaa, niin miten harjoitukset ja tämmöiset bändien muodostamiset rupesi käymään? Mä en ollut koskaan muodostamassa bändiä, mutta... Kerros nyt kronologisesti, kenen kanssa sä soitit ja mainit sen nimiä ja instrumentteja. No alkaappäille oli 52, Reino Beckmanin nimellä tämmöinen bandi, Olli Koski ja tämmöisiä. Reino Beckman soitti silloin, soittiko hän baritonia? Tenoria, joo. Myöhemmin sitten baritonia. Joo, Putti Lehtonen oli siinä. Joo. Ja Olli Koski, Mr. Leuka, soitti hanuria, tai soittaa kai edelleen. Joo, kyllä. Ja sitten sä sanoit Lehtonen. Putti Lehtonen, joka on asunut Ruotsissa jo pitkään, kitaristi. Joo. Ja tämmöisen porukan kanssa myöritin. Sitten oli ainakin vuosi niin, että mä olin hyvin varattu. Mä olin tuuraamassa, mitä ihmeellisimmissä
kokoonpanossa ihan Kolumbiassa syntyneitä. Niin joo. Kävitkö Kolumbiassa? Kävin joo. Joo. Niin että siellä syntyi sitten näitä tilauksia. Joo. Niin kuin nyt me tullaan nimittäin, tässä voisi mainita, että me tullaan tähän haastatteluun suoraan kahvilasta, jossa oli ennätysmäärä. Osanottaja siellä taisi olla 30 tänään vanhoja muusikoita. Eli tämä Opris, Kolumbia, Catania, kahvila rinki on aikamoinen. No. Osa on samoja kuin oli. Ei Opriksen aikaisia. Ei, mutta Kolumbian aikaisia on paljon. Joo. Niin. Sitten varsinainen kiinteä bändi oli sitten Ulla Lindström. Ei, väärin. Erkki Aho ennen sitä. Ahaa, se on no, sieltä Erkki Aho. Joo, oltiin 7 kuukautta, 7 iltaa viikossa, paitsi rukouslauantai. Niin. Ravintola Hungariassa. Börje Sundgren, Lasse Wiberg. Sano instrumentit saman tien. Börje Sundgren otti tenoria. Ja Lasse Wiberg pianoa. Pelofolk. Einar. Basso, Erkki Aho soitti viulua ja trumpettia. Ja mä lähdin hankkiakseni rutiinia. Mm-hmm. Päivät töissä ja 7 iltaa viikossa. No se oli kova. Tätä jatkuu 7 kuukautta tosiaan. Joo. Oliko Hungaria silloin, siis tämä unkarilaisosakunta, niin se oli tuolla Mannerheimin tiellä? Joo. Joo. Portista sisään ja pihan perällä. Aha, oli silloin jo ajat sitten menettänyt ison bändinsä Ossi Aallolla. Joo. Mikäslainen Ahosta ei paljon niin kuin jazz-muusikkona tiedetä. Olis hän enemmän orkesterijohtaja vai oliko kyllä hän jazz-tajua? Suomen Glenn Miller. Niin. Ei, kyllähän hänellä oli. Olis hän jazz-tajua? Oli, minusta. Ja Sundgrenin Börje oli kirjoittanut koko mapin, vaikka oli kvintetti. Niin. Oli sovitettu koko maailma. Hän oli taas sitten vastaavasti Nero. Böri oli 20 vuotta aikansa edellä ainakin. Joo. Ja sieltä tosiaan sitten Ulla Lindströmin bändi. Oliko Ullella silloin tämä keskisuuri bändi? Eli ei, kvintetti. Kvintetti. Joo. Eli, sä et siinä vähän isommassa bändissä sitten enää ollut. En. Sinne meni Heikki Malmberg vai? Joo. No mihin sä johkannut sitten Raimo Virtasen? Raimo Virtasen bandi, jossa mä olin ollut monta kertaa tuuraamassa. Joo. Ja se oli niinku kivointa aikaa. Raimo Virtasesta puheen ollen, niin hänhän oli naimisissa Viljo Westerisen vaimon sisaren kanssa. Just. Eli siinä niinku kahden sukupolven haitaristit kohtasivat toisensa. Se on semmoinen asia, josta ei paljon ole tietoa, tai se ei ole tullut niin kuin luontevasti missään esille. Kuinka paljon sä oot treenannut? Liian vähän. Ahaa. Mm-hmm. Mitä se tarkoittaa? No, just sitä. Joo. No oliko sulla mitään opettajia? Kävitsä kenenkään tunnilla? Tai? Satunnaisesti, mutta niin kuin sanottu, se oli aika vaikeaa. Niin. No kuinka paljon sä oot kuunnellut levyjä, tai mikä on näiden levyjen ja konserttien merkitys? Valtavasti, nehän oli osa treena. Niin. Eli se oli koko ajan. Niin, siis tapahtuuko se, tuossa Irene näyttää, että levyt soi ja rummut soi siinä mukana, että joo. Näinkö se tapahtuu? Joo. Silloin ei ollut komppilevyjä, ei, että kuunneltiin autenttisia. Volyymiä vaan ja menoksi. Joo. Mites imitoit sä niin kun esimerkiksi näiden rumpaleiden taitteita, tai että yritit sä löytää niin kun samat iskut? Ei. Sulla oli jo niin kun oma. Se olisi ollut liian vaikeaa. Niin, tietysti joo. Mutta aina jotain jäi kaaliin. Niin, tietysti joo. Mitä ne siellä soitti. Joo. Joo, se onkin mielenkiintoinen asia. Myöhemminhän on tullut sitten nämä komppilevyt ja nyt tänä päivänä tietokonesysteemit. No. Kruna on tehnyt Antti Pirtiheimolle tämmöisen
systeemin, joka on tehty tietokoneella ja jossa on sitten valittavissa näitä erilaisia komppeja ja Antti voi puhallella sitten tempot ja sevelait ja kaikki muu. No kun sä tulit sitten Virtasen bändiin, niin siitähän sitten alkoi itse asiassa niin kun voisi sanoa se semmoinen jatsillinen kukoistuskausi. Jos mä muistan oikein, niin Virtasen bändi oli aika pitkälle kyllä sovitettu. Joo. Silloin oli niinku selvä sehän kunnianhimoinen pyrkimys. Joo. Tähän, että paljonko niitä treenattiin? No nythän on näin, että mähän tulin valmiiseen bändiin. Että ne treenaukset jäi melkein siihen, että kun oli kahden päivän keikkoja ja näin, niin ne oli melkein sitten reissulla. Ennen keikkaa vähän ja... Kaikkihan oli muualla töissä ja aika tiiviisti ja näin. Oli, ja oli matkoja ja muuta, et harvemmin mitään oli. Totta kai jos jotain uutta materiaalia. No miten sitä harjoittelu periaatteessa sitten näillä keikoilla tapahtui sitten niin kuin sunnuntaina päiväsoiton aikana? Niin, tai jos ei ollut päiväsoiton, niin sitten harjoiteltiin siellä hoplassa. Joo. Tämä on aika mielenkiintoinen vaihe. Varsinaisia harjoituskämppiähän ei oikein ollut. Ei. Joo, että silloinkin jo koettiin, että se musiikki oli liian kova äänestä. Olisi ollut paljon mahdollisuuksia, esimerkiksi hyvänä esimerkkinä Mäyränkolo, jossa mä olin usein. Niin. Mutta mä liikun itseni parempien kanssa, niin mua vähän niin kuin ujostutti. Eikä tarvinnutkaan mennä, aina oli innokkaita. Joo. Mä olin paljon siellä esimerkiksi Hännisen Kalen kanssa ja näin. Niin. Satuitteko muuten eilen näkemään, nyt voidaan puhua vapautuneesti. No. Käännettiin vähän nauhaa. Muistatko ensimmäisen jatskeikan? Kyllä. Rukouslauantai Kitkatin ylätasanteella. Kitkat oli siis... Non-stop. Siinä Mensovin talon vieressä ei sitä talokaan. Joo, se oli muuten paikka, jossa tapas muusikoita melkein yhtä usein kuin tuolla Kolumbiassa. Siellä oli nyt niissä pätkiksissähän oli aika paljon tämmöisiä musiikkifilmejä ja siellä piti käydä vaklaamassa, että jos sattuisi tulemaan. Ja tietysti sitten kun muusikot on inhottavia, niin Hekle ja Jekle oli sellainen korppipari, joka kiinnosti kovasti. No ketä siinä oli tässä ensimmäisessä kokoonpanossa? Siinä oli nimenomaan Tiensuu ja Fager. Jos mä muistan oikein, niin Ruur Murtoni sitten... Murre Vilja. Niin. Joo. Niin. Aha. Se soitti bassoa. Joo. No mitäs minkälaisia palautteita siitä tuli? No nämä oli elokuvaväen juhlat. Että se oli puolisekoilu, ei siitä sen vakavampaa palautetta voinutkaan tulla. No mites se täytyy olla aika hirveä. Mites tämä keikkatilanne noin määrällisesti sitten oli silloin 50-luvun alussa? 50-luvun alussa, sanoisin 2 kertaa viikossa. Niin, että se oli sitä rataa. Joo. No bändit sitten jatkossa, sit sä menit Raimo Virtaselle. Mä luulen, että mä puhun Raimon kanssa sitten enemmän sitten siitä asiasta. Niin mitä sä sanoisit sitten niin kuin keikkaolosuhteista? Sen ajan? Niin. Niin kuin missä mielessä? Autot niin, ja maantiet? Ja... Niin, kaikki tää. No se nyt ei todella suurta tietysti ollut. Meillä oli aina jollain, bändin jäsenellä oli iso amerikkalainen auto, kohtuullisen. Te ette ollut siinä Popeda-kerhossa? Ei. Tästä kuullut sen Jörki Meneskosken story, kun ennen kuin se sai sen buikin, niin meillä mentiin Popedalla keikalle ja Ekku Forsmanilla oli sitten tänne siilitukka. Niin se istui etupenkillä, Popedan etupenkillä oli 3
kolme henkeä, joka ei ollut kyllä siis kahdellekaan liian iso. Ja tuota, Sami ja Ekku istui vierekkäin ja sitten sovittiin, että Sami ottaa Ekun pään kainaloon. Ja sitten kun poliisit tulee, niin sanotaan, että me ollaan maalle menossa, että meillä on kaktus tässä. Mähän rakensin sitten DKV-pakettiautosta semmoisen bussin, jossa oli kylmäkaappi ja levysoitin ja bensalämmittimet ja verhot ikkunoissa ja hyllyt meidän tavaroita varten. Se oli niin upea, että mua alettiin kutsua disponentiksi. Se oli kuin talo. Talo isännöitsi. Joo, mutta se oli jo 60-luvun. Joo. No tuota, mitäs muuta niin kuin muistikuvia tältä 50-luvulta? Sehän oli tämmöinen tanssiorkesteri jatsin aikaa. Niin. Missä päin esimerkiksi teidän keikat, olisiko ne, sijoittuuko ne jotenkin Itä-Suomeen? Pääasiassa Kymenlaaksossa, joo. Se oli se. Tietysti muuallakin, mutta se oli kyllä niin kuin, joo. Ketäs teillä oli laulusolisteina, esimerkiksi Raimon Määrissä? Alkaappeilla oli vuoro viikonloppuna Ragni Malmsteen ja Seija Lampila. Ja sitten minun oli Karpiomaa. Just Seija Karpiomaa. Joo. Mites tästä Seija Lampilasta, häntä just haastateltiin muutama päivä sitten radiossa ja hänhän ei oikein tehnyt kovin paljon niin kuin jatsahtavia leviä, mutta semmoisia kuitenkin tämmöisiä niin kuin slovareita ja käännösiskelmiä. Miten hän keikolla lauloi jatsia? Kyllä, hän ammattitaitohan löytyi. Oliko niin? Joo, mutta itsepäin en täti muuten. Niin. Siihenhän se monta kertaa napsahtaa. Mites muistatko sä yhtään niin kuin Seijan ohjelmistoa? Minkälaisia jatsbiisejä hän lauloi? Se on parempi kysyä Raimolta. No mä kysyn Raimolta sitten. Joo, tämä Karpiomaahan sitten oli semmoinen. Mä en tiedä, onko kellään muulla niin laaja, pehmeä ääni. Se on niin kuin äidin syliin olisi hypännyt, kun se lauloi jotain. Kontuuli valvo. Tiedätkö se ihan 5 metriä leveä syli, johon no niin. Mutta jos mä ymmärsin oikein, niin se oli kai Harri Orvomo ja kumppanit Skandia, jonka vokalistien ympärillä nämä. Nämä systeemit sitten. Joo, että ne olivat niin yhdessä tallissa. Niin. Mä tosiaan puhun Raimon kanssa sitten enemmän tästä. Mennään sitten tänne sosiaalipuolelle, niin kerro sitten niin kuin ammattiurista sitä erilaista. Tai sullahan on tietysti yksi pääammatti, joka on myyntipuolen asioita. Joo. Se on nimittäin aika kiinnostavaa. Me kerätään joskus yhteen materiaalia siitä, että miten 50-luvun ja 60-luvun jazzmuusikkojen pääammatit, mitä yhtenäisiä piirteitä niissä on. Että kerros nyt. No myyntihommahan on ollut, voi sanoa, alusta saakka. Jos mä oon ensin myynyt kuljetuksia ja sitten autoja. Joo. Mä luulen muuten, että tämmöinen kuljetusmyyjä, jota moni kaukokiirrossa, niin en tiedä onko niitä tänä päivänä, mutta silloin mä olin ainakin ensimmäinen. Ei semmoista ilmeisesti tarvittukaan aikaisemmin. Joo. Mikä oli sun ensimmäinen myyntimiehen työpaikkasi? Kaukokiitto. Ja sieltä sä siirryit Vehoon. Ja siellä sä olit sitten 20. Joo, 20 vuotta kolmessa. Kolmessa pätkässä. Vehohan on ollut aina semmoinen jännä jatspaikka. Siellä on Nisse Nordström ja oli tämä Bianca Rehn. Antero Stenberg. Se on aika jännä. Ja edelleenkin kai siellä niin kun ollaan sympatiseerataan. Kyllä, minkälaista ristiriitaa sitten, kun 50-luvunhan näitä keikkoja oli tähän päivään verrattuna niin aika tuhdisti, niin miten se
miten ne tangeerasi toisiaan. Kyllä, tietysti hankaluksi joskus oli, mutta aina ne selvisi. Miten sä jaksoit? Hyvin. Aha. Joo. Okay. Joo, ei siihen aikaan. Ei ole aikaa miettiä, jaksaako vai ei. Mä muistan, kun mä tuolta menin Sekkiin, 59 mainostoimisto Sekkiin, ja 500 markan palkalla, kun mä menin sinne väkisin. Ja sitten kun mä menin ensimmäisen kerran puolen vuoden kuluttua pyytämään lisää liksaa, niin tämä varatoimitusjohtaja Mannella sanoi, että kuule, että pari iltaa viikossa lisää soittoa, niin sieltähän sä saat sen, mitä, että kun sä näytät nyt kuitenkin niin kuin siellä aika paljon käyvän, niin joo. se suhtautuminen oli tämmöinen. No sitten hän jonkun ajan kuluttua, niin oli pakko jättää. Koska sulla, tai on sulla koskaan ollut semmoista vaihetta, jolloin on niin kuin tuntunut siltä, että soittoa pitäisi vähentää ammatin takia, siis pääammatin takia? Kyllä sitä on ollut, mutta toisaalta on niinkin, että silloin rautalanka ja tangon kulta-aikaa 60-luvulla, niin silloin mä lopetin. Niin kuin moni muu. Joo. Kuinka kauan sä olit niin kuin veksi? 10 vuotta. Joo. Se on paljon pitkiä pätkiä. Joo. Perhesuhteet vaikuttaa. Niin. Nyt voitaisiin tietysti tulla siihen, että Irene, sä tulit kuvaan mukaan 60. Meidät on vihitty vuonna 64. 64. Joo. Eli suurin piirtein niihin aikoihin, kun tämä varsinainen ruljanssi loppui. No se oikeastaan loppuikin sen takia, että meidän perheolosuhteet oli sen luontoiset, että katsottiin, että perheen isä on hyvä olla viikonloppuisinkin läsnä. Tavattavissa, joo, kyllä. Että se oli ihan sitten sellainen yhteinen niin kuin perheen sisäinen asia, ja siihen päädyttiin, ja se toimi hirmuisen hyvin, sanotaan nyt, ei nyt ihan 10 vuotta, vaan oliko? Kyllä sä aloitit aikaisemmin. Ei, 10. Aha, okei. Okay. Siinä on semmoinen pieni episodi, kun Lattasaaren veneliöllä oli 74. Oli lipunlaskin, hipat syksyllä. Niin. Ja kommandori oli mun vanha tuttu, joka soitti, että heillä on tämmöinen tilaisuus tuolla poliisien majalla. Ja kaikki on niin kuin hoidettu ja muistettu viimeisen pelin, mutta kukaan ei ole muistanut, että siellä tarvitaan musiikkia. Niin. Että saisinko minä semmoisen trio sinne, ahaa, joka oli sikäli vähän hämmästyttävä, kun mä olin edes aktiivi. Vuonna? 74. 74, niin. Ja minä soitin Virtasen Raimolle. Olisiko tämmöinen kiva? Olis Raimo ollut myöskin selibaatissa? Ei, Raimo oli aika paljon kyllä käynyt keikolla. Joo. Niin Raimo ja edelleen Laaksosen Jasko, joo. Jaha. Ja soitin jo, että okei, että trio ja hinta on näin ja näin. Ja lainasin Huttusen soitinliikkeestä. Vielä tavalla, että hintalaput roikkuu symbaalista. Ja sitten sen jälkeen, kun tämä keikka oli sovittu, Niin Raimon kanssa muisteltiin, että poliisimaja, että sehän on aika iso sali, ja unohdettiin nämä rahat, ja trio hinnalla tuli vielä Winveri Frey ja Nisse Nuostsen mukaan. Aha. Eli sama bandi, joka oli lopettanut silloin. Joo. Niin mentiin sinne ja koetettiin, mitä nyt kuka muistaa sitten. Yleisöhän niin kanssa hirveästi, mutta ne ei tiennyt sitä, että meillä oli vielä kivampaa kuin niin, yleisönä. Niin, joo. Olisi pyytänyt maksua, jos olisi niin. Tämän tiesi. Joo. Ahaa, joo, se kävi. Siis 10 vuotta, 64. 74, joo. Siitä mä muistan sen. Joo. Se on mitä siinä väliaikana? Minkälaisin tunnelmin? Tekikö lauantaina häijyä? Ensimmäinen lauantai, kun mä en lähtenyt keikalle, niin mulla oli konservatorion, se oli Kolumbia muistaakseni silloin. Lauantai oltiin töissä, niin mä menin työn jälkeen sinne tekemään. Osmo Lindemannin kanssa tehtiin autokauppa. Ja mä lohduttiin itteni sillä, että siitä sai provisio saman kuin 4 keikalla. Että tämähän menee hienosti. Joo. Oli se, kieltämättä olihan se outo alku.
Oli se. No miten sitten tuota, kun tämä onnellinen 10 vuoden jakso päättyi ja alkoi tämä homma uudestaan ja sittenhän se kiihtyi vielä 1978, kun tämä Happy Swing Band perustettiin, niin mitkä on soittajan vaimon tunnelmat? No tuota, kaiken kaikkiaan, niin kyllä minusta se oli hyvä asia, että soitto syntyi uudelleen ja sai sijaa meidänkin tuota perhe-elämässä. Et kyllä se oli aikansa kutakin. Niin. Oli ihan kiva, kun hän oli kotona ja hoidettiin lapsia ja rakennettiin ja touhuttiin. Ja se on, minusta se oli oikein semmoinen luonnollinen se aikataulu, että siinä ei mitään väkivaltaa tehty kellekään osapuolelle. Näin on minun mielikuva. Kyllä mä luulen, että paljonhan meillä kuunneltiin koko ajan jatsia, aina meillä, siis todella paljon. Sä oot elänyt siinä mukana myöskin sen soittotauon aikana. Kyllä, eikä niin huonoa aikaa ollut, etteikö vispilöitä ja kapuloita ole talous ollut aina. Aivan oikein, että se on ollut Ja volyyminappi on mennyt irto aina, kun yksikään tai kovemmin toinen. Se on paha vaihe sitten, kun molemmilla on oma kaukosääri. Tämä on aika kyllä siis mielenkiintoinen asia, että monet siis sitkeiden yrittäjien vaimopuolet on sitten niin kuin tavallaan ajautunut tähän ja tahtomatta niistä on tullut asiantuntijoita, niin kuin, että tietää aika paljon asioita ja tuntee aika paljon ja ennen kaikkea on oppinut sitten sietämään ja sitten loppujen lopuksi niin kuin, ei tunne niin kauhean suurta vastenmielisyyttä, vaikka joskus käy mukanakin konserteissa, puhumattakaan teistä, jotka järjestätte sitten näitä jameja siellä kotona. Mutta kaikkien vaimot ei ole tähän leikkiin lähtenyt ollenkaan. On olemassa niin monenlaisia suhtautumistapoja. Jukka, saanko mä sanoa, että kyllä on sääli, että jos tämmöinen esimerkiksi jatsin harrastus on erottanut pariskuntia ja vienyt erilleen, koska kyllä mä katsoisin, että mä oon saanut siitä tavattoman paljon, vaikka en yhtään ole itse aktiivinen musisoija, niin näiden jatsinsoittajien elämä on jollakin lailla aika rikasta ja värikästä ja on hyvin antoisaa niin kuin seurata sitä läheltä, että ihan hyviä, pelkkiä hyviä asioita. Vaikka varmasti vaimot kyllästyy siihen samaan soundiin, mitä tämä oma jengi vuodesta vuoteen ja samoihin biiseihin. Mm. Koska eihän meillä siinä suhteessa niin kuin ole tapahtunut kovin paljon muutoksia. Että ehkä nyt olisi syytä tehdä yksi uusi varvi ja panna vähän uusiksi näitä mappeja. Niin. Mutta kalajutut on aina kaskalajuttuja. Joo. No mitäs minkälainen käsitys sulla on tämän jatsin ja yhteiskunnan suhteista, että miten se on sun mielestä kehittynyt niin kuin näinä vuosina? Suomessa. Niin Suomessa, joo. No minusta on aika elämyttävää, että esimerkiksi nyt jos menet tänä päivänä jumotana, niin siellä on pääasiassa nuorisoa. Mm. Ja ennen kaikkea nuoret muusikot, jotka on nyt sitten jotain aivan eri luokkaa kuin mitä me joskus on. Ne on todella osaavia ja mä uskon, että siinä on hyvä tulevaisuus. Mitä sä luulet, että tämä yhteiskunta, joka nyt on, tällä hetkellä sillä ei ole rahaa mihinkään, mutta että miten sitten kun taas on, niin mitä sä luulet, että tämmöinen vähemmistömusiikki? Mä en usko, ei sieltä ole ennenkään kaiketi mitään ollut odotettavissa eikä jatkossakaan. Se on tehtävä itse. Niin. Joo. Näinhän se on ollut maailman sivu. Näin se on. Tämähän on ollut hirveän kiva keskustelu. Mitäs te haluaa sitten niin kuin päätös sanoiksi sanoa tässä, mitä Irene? Jaa. Ei mulla oikeastaan. Täytyy toivoa vaan, että pappojen paikat kestää soitella vielä monta vuotta, että koska onhan se erittäin mukava harrastus. Mm.
Ja sitten varsinkin, kun tullaan eläkeikään, ettei ole enää tätä, niin kuin joskus on ollut, että työnantaja on tehnyt niskassa ja pannut rajoitteita kovastikin, että vaikka Frega ei maininnut, muistanut mainita, niin kyllä hänenkin työnantajansa, niin kyllä siellä semmoiset leimautumiset kovasti välillä olivat, että ihan ihailtavaa. Se johtui siitä, kun me oltiin Raimon Bandin kanssa televisiossa silloin, joka toinen sunnunta. Joo, niin. Aivan, se oli aika näkyvä, hirveän näkyvä. Niin, TV on semmoinen, että jokainen näkee. Sanottiin ihan kerran muuten, muistatko, kun oltiin Suomen Sokerin tai Vaasan myllyn, niin. Myllyn, silloin se Vaasan myllyn kekkereissä, niin joku oli kysynyt Reijo Talvion kollegalta, että eikö teillä makseta kunnon liksoja, kun teidän dirikat soittaa, soittaa tämmöistä bändiä. Kyllä sitä on monenlaista. Mitäs sulla on tulevaisuudessa niin kuin suunnitelmia? Suunnitelmia? Niin, jatsin alalla. No, en mä nyt osaa sanoa jatsin alalla, mutta keikolla käydään niin kauan kuin nivelet kestää. Se olisi aika hieno juttu, kun joskus olisi sellainen tilanne, kun mä puhuin, että tuolla Fuengirolassa on englantilaisia muusikoita ja sitten siellä on paljon suomalaisia muusikoita. Että jos olisi tämmöinen vähän pidempi jakso semmoisessa paikassa, missä voisi sitten niin kuin sen päivän lekottelun jälkeen vähän soitella, että ei mene ihan ruosteeseen. Se olisi hieno. Sellainen sammutusvaihe. Niin, siitä just päivän lekottelu, ettei elämä menisi pelkäksi lekottelussa, niin, että olisi vähän rummunkolisteluukin välillä aina. Niin. Kiitoksia. Kiitos.